Tarinamme alkaa 60-luvun alusta. Ol siihen aikaan konin voimat metsäkoneina. Ja Savotalla kämpät tallit oli tuttuja, kun ensimmäiset konevoimat oli juttuja. Tuli massikat ja Fortsonit ja Nuhvit monet muut. Niiden töillä ruokittiin lapsi Katran suu. Ol karvareuhkat, manttelit ja nahkarukkaset. Ja niillä silloin tultiin toimeen kovat pakkaset. Jäi taakse aika joutsalaiset vinssit vaijerit. Sitten tuli lujat koneet, Volvot, Kokkumit. Lokomot ja Valmetit ol uusi tuttavuus. Ja kulkukoiran nimi on se konemerkki uus. Tahtisen kuin tiivistyy tuli 2 vuoroa. Yrittäjäliittomme se johti kuoroa. Sitten siirtyi aika eteen Kaaton honkien. Tuli motot metsään aluksi vain aukot hakaten. Myyjiä kun kiristi viel merkkikirjavuus. Oli 90-luvulla nyt tiukka aika uus. Isot osti pienemmät ja jotkin merkit jäi. Pikat, nokat, loksetit on tultu täällä päin. Tehokkaammat koneet ja tuotos parani, mut kehityksen yhtiöt vain ulos mittasi. On metsureista lopputilin moni saanut kai. Onneks sentään osa heistä jatkaa työssään sai. Täytyy tehdä kova tulos puoli ilmattain, että rahan sijoittaja hyvän katteen sai. Jos mahdollista oisin, niin Kiinan metsät veis. Ne kasvottomat omistajat potkis meidät pois. Suuntaus on nykyäänkin myöskin täällä päin. Konemyyjät suurenee ja yrittäjät näin. Monen miehen taival nyt ulkomaille vie. Venäjän ja Ruotsin, Saksan tuttava on tie. Ilmastoidut ohjaamot ja automaatit muut. Hymyyn saapi väsyneenkin kuljettajan suun. Pitkät päivät, velkakierre joutaisivat pois. Kuka alan kehityksen ennustaa nyt vois? Kyllä suuren kiitos aiheen naiset ansaitsee. Kun miehet tulee metsästä, ei haise aftoseet. On monta iltaa yksinäistä puolin toisinkin. Ja naisille jää perheen hoito usein